Hyvä, mutta pidemmittä puheitta, niin lähdetään sieltä takalinjan ja erityisesti takareisien liikkuvuudesta liikenteeseen. Eli mitä tullaan tekemään, niin lähdetään tekemään eteen taivutus seisoma-asennossa. Tähän sä et tarvii mitään välineitä, vaan sun sormet toimii nyt siellä mittareina. Eli ota semmonen lantiolevyinen seisoma-asento. Pieni pehmeys polvissa, eli polvet ei ole lukossa, vaan siellä on se ihan pieni pehmeys. Ja sen jälkeen lähdetään taipua tänne eteen. Katsotaan, miten pitkälle me sieltä tullaan. Saadaanko kämmenet mahdollisesti sinne lattiaan ja sieltä sitten merkataan tulos. Eli jos sormenpäät ei kosketa lattiaan, niin tulos on silloin punainen. Jos me saadaan sormenpäät lattiaan, niin ollaan keltaisella alueella ja sitten täältä kämmenet lattiaan on meidän vihreä alue. Ja tässä just kiinnität huomion siihen, että se polven kulma pysyy samana koko ajan.